tuossa ensimmäisessä setissä oli muutama semmoinen sota-aiheinen laulu, että eivät ole kauhean hilpeitä. Jaakko Teppo sanoikin, että jos tulee oikein tiukka paikka ja vähän itkettää, kun on tämmöisiä tunnelmaisia lauluja, niin ei se haittaa, koska kun tunnelma itkee, niin ei tarvitse muuten käydä pissille. No, että kaikkein huikki on ollut, kun lähti tänne päin tulemaan. Nurmijärvellähän me on toimittu viime vuonna tuolle kyläkiertoon, mutta sitten en ole tänne päin koskaan autolla tullut. Ja jossain vaiheessa meidän usko mennä, että ei siellä voi olla mitään, kun tie vaan pienimmäinen ja ihan korkea. Ja kamala on tuolla rajavartioaseman pihalla. Silloin kun me tultiin, niin täällä oli puolikymmentä rajavartioaikaa ja autossa, kun palataan takaisin virmitolle. Mutta se oli, että tämä oli Kuopiossa Karhun saarissa. Näiden luonnonkirjoitin kanssa sen kansallisen. Sitten siinä sen jälkeen jotain Lapinlahdella Huomapuunimissa galleriassa. Muuten vallattiin koko. Ja seuraava paikka, kun jokelle omassa jokelle seuraavassa itästä on hiljaa osa päättyä, niin keskellä päivää pitää tehdä pitkiä viisi. Kiitoksia, että meidän kasvattiin meidän hukkia ja hukkia. Tässä on pidetty kaunis puhe siitä, mitä tämän alueen historialle ja kuulijoilta, kun jätettiin tavallaan, että näistä on pakkatuutti. Ennen keikkaa ja niin puhuttiin, että laukku venäläisetkin tai laukku karjalaiset tai ketä nämä laukkukauppiaat lienevätkin olleet kulkivat tästä ja yli mielellään asioillaan. Ja sehän täytyy sanoa, että tämä rajahan on vuotanut kuin seula. Mä en tiedä, mitä nuo herrat upserit nykyään arvelevat, miten se toimii, mutta kyllä sanotaan vaikka 20-luvulla, niin kyllä moni jätkä eli sillä, että siitä kun vähän kuljetti kamaa sinne sun tänne, niin oli hyvä elämä, josta kerrotaan seuraavassa biisissä nimeltä Itärajan pojat. Me ollaan 9 vuotta tahkottu tätä, eikä tää ole kenellekään leipätyö eikä ammatti. Hirveetä turnausväsymystä, mutta sanotaan, että pitää vähän hetken miettiä, että miten jatketaan. Ja luoda jotakin uutta. Sitten itse asiassa kun tässä joka ukolla on niitä omia työkiireitä, sitten perheitä on isoja ja tällaisia. Volkswagenin aika ei kumminkaan ohi vielä. En mä osaa sanoa. Suuresti epäilen, että olisi. Ainakin luova tauko tarkoittaa sitä, että meillä on uusia kujeita sitten.
2010 syksyllä. Bändin toiminnan aloittamista tuli 10 vuotta. Okei, kiitos. Ole hyvä. Tähän tuli kansainvälinen ja tuossa tuli hollantilaisia. Hollantilainen seurue, että tuota, meillä vaan pitäisi olla englanninkieliset ne rajavyöhykeesit. Saksalainen meni kyllä, mutta kun on yhdessä suolta. Tuota, tuli uusia, mutta ne nyt jää Timiterissä. Ne on Timiterissä. Siellä on vaikka Thai-kieli. Onko? On. Jos tulee 150 poimia, niin siltä on. Saatte roudattu, niin käydään sitten sen jälkeen. Kyllä me pannaan tämän autoon. Meillä ei ole hirveätä hoppua, kun mä olin tuolla Jarilla illalla ajoja, mutta ei se mitään ajoja ole. Ajaako se jänistä? Vaimo ajaa sitä takaa. Ja sitten sillä ei ole kiire. Ei kyllä Jarilla yleensä ole hyvät välit vaimon kanssa. Tällä hetkellä melkein 200 kilometriä. Kiitoksia. Karua, mutta kaunista. Jonkinlaista henkilökohtaista kokemustakin on. Olen asunut Petrosokoissa pari vuotta 90-luvun alussa ja käynyt Karjalassa sen jälkeen varmaan Venäjällä 100 kertaa. Tässä tämä rallia tuli, otetaan meidän ekan levyn ekan biisi ja taas minä tuonne isoisän osastolle. Mikähän takia noista isoisista tulee kirjoitettua niin paljon lauluja? Ehkä se on myöskin syy, että tänään esiinnymme täällä emmekä Ilosarokin päälavalla, jossa lauletaan enemmänkin, miten tyttö tapasi pojan ja mitä sitten sen jälkeen tapahtuu. Voi sitä tykkäämistä, kun tekee biisiä, niin tulee tosi hyvin. Tässä on Kivipuron räälytyspaikan terminaali. Hienosti sanottuna, eli tästä tarkastetaan passit Suomeen tullessa ja Suomesta lähtee silloin, kun tässä liikennettä on. Tulkaas bändipojat tänne. Passit on tullut. Taktisista menetelmistä en voi kertoa. No, niistä voi lukea netistä. Kerta vuoteen myötä naapurin kanssa tarkastetaan ja uusitaan sitten seuraavana vuonna huonoja suorituksia, mitkä on huonosti raivattu tai siltä osin. Yleensä yhteisymmärryksessä, että aika paljon yhteistyössä. Tuota, jos puita joudutaan kaatamaan isolta pätkältä, niin helpompi se on tehdä sitten porukalla. Myös ahata ja venäläiset kantaa. No on tuo sitten yhteistyötä. Mutta ei tää ilman näitä koiria ja partion miehiä vielä hoidittaa hommaa. Aikaisemmin tää oli, että naapurin puolta ei saanut kuvata, mutta niin. Se on näissä viimeisissä Suomen ja Venäjän välisissä sopimuksissa todettu sellaisiksi pykäläksi, että sitä ei enää ole. Miiralla, tuolla Wärtsilässä saa mennä kuvailemaan. Joo, no se on just tietyillä paikoilla. Se varmaan tätä niinku... Minäkin joudun sanoa, että tekniikasta ei saa kysyä, kun joku mitään voi vastata siihen. Tai voi kysyä, mutta ei vastaa. Se on vähän sama systeemi, mutta naapureilla. Vähän tiukempikin. Voipi olla kontrolli. Hyvä. Joo, tää on, Mäkäräinen on paras rajavartija. Täällä on vielä ihan omaa laatuista, että on... Onko se koulutettu jo? Kivipuron polttiainen. Nää on niin sanottuja langattomia mikrofoneja. Mennäänkäs nyt vielä siihen. Joo, kyllä näitä sotamuista merkkejä rajan pinnassa hirveä. Molemmilla puolilla. Joo, tossa kun lähtee tästä pois, niin tässä on näitä... No itse asiassa partisanin muistomerkkejä löytyy tältäkin suunnalta, mutta tuolta lähempänä Lieksaa, mutta tossa on noitten kahden siviili-ihmisen, ketkä venäläiset talvisodassa ampuvat kaksi siviiliä tonne mäkeen, niin tuota heidän muistomerkkinsä on. Nehän ne partisanit tuon naapuripuolella edelleenkin suuressa arvossa. Joo. Ne ei niinku suostu tunnustamaan, että se olisi jotenkin väärää. Ei ole semmoinen aihe, josta niinku päivällispöydässä kannattaa keskustella. Ei se, tai et kumpi aloitti sen talon. Pari vuotta hittyjärkeä. Mä oon ollut pari kertaa semmoisessa tilaisuudessa matkanjohtajana, että suomalainen vanhempi herrasmies alkaa olla sen verran tuitelissa. No niin, nyt rupeetaan keskustelemaan kumpis perkele sen sodan aloitti. Tähän saisi hyviä turistikeikkoja, kun Lotta Lukreni keittäisi kahvia tässä partiolla. Ei taitaisi olla pahellita. Ei varmaan semmoista. Ei sitten tiedä vielä, jos tämä kehitys vielä vapautuu tästä. Miten vartiointi sitten tapahtuu, kun tätä ei ole enää asemaa?
Eihän se tyhjä rakennus mitään vartio, vaan ne ihmiset, ne vartioi. Jotta samalla tavallahan täällä vartioja, mutta töihin lähettään tuolta keskustasta. Hyvin yksinkertaisesti. Matkailu avartaa. No niin. Me kiitämme teitä tästä iltapäivän hetkestä. Volkswagen kiittää. Tämän lähetyksen toimittivat Anne Pulkkinen ja Markku Henneken. Kyläradio palaa eetteriin jälleen ensi viikolla.